Oha. Oh. I think so. Oh, nice, nice. Yeehaw! Yeehaw! Thank you.
useammin. Mitä siellä on? No täällä on varmaan nyt se 10 kiloa. Kuinka paljon se vapa taipuu? Tää on aivan lenni. No, on noit niin jäykkiä vapoja, että kyllä tuo on. Kato. Pelää nyt lähden irti. Pikkukuha. Siihen ei tarvi haavia varmaan. Tarviiko? Pitääkö ottaa haavi? No niin. Jääkö mä paljon pienempi kuin tuo toinen, jos se on pieni. Käylläpä mitata mitä näyttää. Jäätävää työskentelyä. Sama on mitta. No niin, ei muuta kuin mukaan. Mistä se, mikä pyrstös, mistä... Ihan pyrstön kärjestä saa mitata. Ja tuo, se on saman mitta. No niin. Tuo se on vaan päälle 4,2. No, no. Ei muuta kuin kalikalla kalu. Hirveä biisti. Ja puukkoa. Thank you.
täällä tulee kalaa tällä puolella. Älä nyt tuu mun. Ei mä kuvaan. Kaukana. Näköjään. Aika iso. No, yhtäkkiä on aika iso. Oho, onko päivä iso? Oh, otetaan. Mitenköhän se tuota, noin hissukseen? Oh, tämähän on kuule. Justiin no, mahtuu haavi. Kommers not. Tässä reikä itsensä tota niin lämpöiseksi ja syötyä. Joo, tää vähän vilpuinen keli on. Thank you.
Älä nyt ota sitten kalaa, kun justiin grillata. Se olisikin nyt, se tuo. Nyt tulee se kauhean härdelli, se 15,5 kiloinen. Sitten katkaistaan kyllä siima. Ei muuta kuin grilliperhe.